alussa ihan ollaan. Tähän puhuminen on huonoa vähän, kun tää ei kuulu tää ääni tästä kunnolla. Ja sitten tää muuttaa ääntä. Ääni muuttuu semmoiseksi teräväksi. Se on joku semmonen vika. Ei se vika ole, se on ominaisuus vaan kameran. Mutta oli mitä oli, niin lenkki on alussa ja nyt mennään. Vähän tuulee tommonen. Tuuli on, mut kuitenkin ei sadan. Että siinä mielessä on hyvä, että suht koht kuiva keli, vaikka tää